niin, alkavan talven kunniaksi pelaamme tällä viikolla Top 5 visailussa juhlapeliä maanantaista perjantaihin. Pääpalkintona on vähintään 20 000 euroa. Lähde peliin mukaan heti kun tiedät oikean vastauksen ruutukysymykseemme. Mikä seuraavista on tunnettu tunturi Suomessa? Onko se napatunturi, käsitunturi, korvatunturi, jalkatunturi vai suutunturi? Peliin pääset mukaan soittamalla kilpailulinjalle numero 0700 80 550. Linjalta kuulet kysymyksiä. Vastaa niihin oikein ja mahdollisimman nopeasti. Voit soittaa linjalle milloin vain vuorokauden ympäri, eli ota ihmeessä numero talteen. Perjantain finaalissa tähän ruutukysymykseen pääsee vastaamaan kilpailulinjan kysymyksiin nopeimmin oikein vastannut pelaaja. Voit osallistua niin monta kertaa kuin haluat ja parantaa omaa vastausaikaasi. Otamme aina parhaimman suorituksesi huomioon. Lähde siis peliin mukaan, voita vähintään 20 000 euroa ja siirrä rahahuolesi historiaan!